myself an error but my lover. It's how you go down to the men's room sink. It's how we talk of how my men think. I see myself an error but my lover. I don't know if I'm another miss. I don't know you from another. See me run, now you're gone. Dream on. Body and breathe. I'm dying to leave. Every time we grab, we know we're severed lines. Where have all those flowers gone? Long time passing. Why you keep me testing, keep me tasking? You keep on asking. Toy like people make me boy like. Toy like people make me boy like. They're invisible. When the tripping flips, they get physical. Way below my lips and everything you got. Hoi polloi like, now you're lost and you're lethal. And that's about the time you gotta leave, oh. These good people. Espanja, Valencia. Täällä on kaikenlaisia vanhoja rakennuksia ja kohteita ihan lähietäisyydellä. Tää on aika helppo kaupunkimatka, koska mulla on käyty semmonen 1.5 kilometriä. Tähän välille on ollut monia pieniä kuijia, vanhoja rakennuksia, aika hienoja seiniä. Ja suosittelen. Ah. Noin. All right. Nicer than the bird up in the tree top. Cheaper than the chip inside my laptop. All the variations you could do with me. Nicer than the girl up in a mind you free. Automatic crystal remote control. They come to move your soul. You're gonna fade into the background. Like a bit of smoke will bring you back round. Like a landslide inside you, my dear. Valencia. Tämä on museoalue, tekniikan, en muista minkä museo, mutta tarkistetaan se myöhemmin. Madrid, 25. toukokuuta 2010. Se meni äsken poliisiautoja ja varmaan jotain kuninkaallisia tai pääministeriä tai muuta kuin semmoinen saattue. Täällä on lämmintä, ehkä joku tommonen plus 28. Voi olla auringossa kuumempikin. Ja eilen kävin yössä, mutta ei se paljon tarjonnut tää yöelämä siellä missä olin, mutta niin se on kaupunki, ettei täällä heti löydäkään kaikkia paikkoja. Eikä siinä mitään, ihan mielenkiintoista nähdä millaista
täällä on meininki. Polvi on kyllä nyt tosi kippeä. Tässä on Pärsin kuninkaan palatsi. Kuningasperhe ei asu tässä, koska tää on ehkä vähän liian juhlallinen tai iso tai ramea. Kuningasperhe asuu jossain muualla. Ja täällä on tämmönen puistoalue. Mä ajattelin mennä toiseen puistoon, lukea kirjaa, matkaopasta ja ottaa ihan rennosti mulle, kun tää päivä aikaa enää huomenna pitää lähteä, niin en mä jaksa lähteä sen enempää kuvailemaan ja kiertelemään. Tää tulla paremmalla ajalla sitten tänne Madridiin, koska täällä on semmonen, tää on oikeesti semmonen elämänmyönteinen kaupunki, elämän maku ja vilske ja puheen sorina ja ihmisten hymyt ja ilot ja tarinat ja jutut kyllä tulee esille täällä. Paljon ihmisiä ja tuntuu tosi aina, ihan pääkaupunki. Mutta tähän auringon paistaessa lopetan raporttini tältä erää. Tähän ei muuta kuin odottaa, saan tästä joskus tehty jonkinnäköisen videon.